Ja nyt vuorossa vähän askartelua. Mitä tässä nyt käytämme? Minulla on nyt käytössä aivan tavallinen älypuhelin. Ei tarvitse olla edes mikään uusi vehje. Mutta tässä on valmiiksi määritelty Gmail-osoite, jota käytetään myös YouTubessa. Tämän lisäksi minulla on kopiohuoneesta varastettu tyhjä pahvilaatikko, jota tulen tässä käyttämään. Ja tämän lisäksi vielä yhdet tavalliset sakset. Ja mitä voin näillä nyt sitten saada aikaiseksi näin opettajana? Se nähdään aivan pian. Käynnistän nyt puhelimen videokameran. Varmistun siitä, että linssi menee suoraan tästä pahviaukon reiästä läpi. Ja nyt aion kertoa ihan lyhyesti tästä sähköisestä ylioppilaskirjoitusjärjestelmästä. Näissä kytkimissä voi olla 8-16. Kun nauhoitus on valmis, voin lähettää tämän videon YouTubeen. Ja jokaisessa älypuhelimessa on sovelluksia tätä varten. Tässä annetaan otsikko ja kuvaus. Sen jälkeen video lähetetään YouTubeen. iPhoneissa tämä tehdään samalla tavalla, paitsi että nämä ikonit ovat hiukan erinäköisiä. Oikeassa reunassa näet kolme erilaista ikonia ja näillä on kaikilla sama toiminto. Ja kun video on valmiina käsiteltynä YouTubessa, hae linkki ja jaa se jokaiselle, joka haluaa sitä käyttää. Jos olet kirjautuneena Gmailiin, olet automaattisesti kirjautuneena myös YouTubeen. YouTubessa on kaksi osaa, ja nyt menemme tähän studioon, missä hallinnoidaan omia videoita. Pääset videon hallinta sivustolle, tai voit tästä etusivusta päästä suoraan näihin viimeisimpiin videoihin, eli muokkaa kohdasta menemme videon asetuksiin. Valitse parannukset ja löydä sitten YouTuben videomuokkausohjelmaa. Tässä sinun tulee poimia omista videoista haluamasi palat, liitä ne aikajanalle ja voit näillä sinisillä kehyksillä lyhentää alku- ja loppukohtaa. Ja täällä osoittimella voit pysäyttää videon, napsauttaa saksia ja tällä tavalla leikkaa tämän videon keskeltä kahtia. Ja voit alkupalan poistaa kokonaan. Eli vielä kerran, kun painat taukonäppäintä, niin sininen osoitin pysähtyy, napsauta saksia ja video leikkautuu siitä kahtia. Tässä lisään toisen otoksen näiden kahden palan väliin. Ja näillä sinisillä kahvoilla lyhennän alku- ja loppupäätä. Kun olen valmis, annan tälle uudelle videolle oman nimen, valitsen luon videon ja odotan, kunnes YouTube on luonut tästä uuden kopion.